Täällä tää retkeilijät on lähtenyt lähiretkeilemään Pirkkalan puolelle. Kestää ne mahtoa, en muista. Muutaman kilometrin reitti. Pehkosuo. Lukee tuossa 2015. Kirjoittu. Sitten pitkospuin. Hieno keli tänään. Aurinko paistaa ja lämpöäkin on ihan mukavasti. Lähempänä 20 astetta varmaan. Meillä lähdyspenkki. Tää on varmaan kiertää tämmönen. Se kiertää tämän järven. Tässä. Kiertää tämän jompaa kumpaa. Meillä menee sinne laavun. Vai? Joo. En muista. Mikä? Kivikeskus. Niin, Kivikeskus. Joo.
Siinä on se järvi. Käympä vilkaisemassa. Ei ole mikään hirveän suuri tämä järvi. Ei mikään kauhean suuri järvi. Onko tämä järvi? Järvi on niin iso näitä. Kato, närikö se on? Rääkkö. Tuolla menee. Ei ole yhtään polkkaa. Siellä kun on laava tuolla kulmaa. Koivusta revit tuot. Se on aika syvää tuo.
hävitti koivusta. Joo, virveellä vettä poikki. Kaikenlaista ilkivaltaa sinne puu kaadettu kirveellä. Ei ole ilmeisesti mitään. Tee hommia sitten, kun pitää täällä puita kaataa kirveellä. Moi. Siellä menee turisti tuolla. Ykkösmailta menee tuolla ja se onkin nopea. Täällä on rauhallista ja mukavaa.
vedetä siitä pulkkaa.
Kuolkanpoimia saapuu. Näytäpä saalis. Se on tämmönen havumielä. Ei näy vieläkään.